No niin, eli tosiaankin, niin kuin näette, niin tässä on Polaris Ranger 1000 XP 2021. Siinä on 1000-kuutioinen moottori, teho löytyy, siinä on täysteho eku, niin joku 97 heppaa ja huiput on ihan tarpeeksi. Siihen on vaihdettu vähän paremmat renkaat, sitten on eteen laitettu vähän tommonen lisävalo ja sitten tänne sisälle kun katsoo, niin siellä on 3 paikat ja sitten katsotaan kohta lisää sisällä, mutta täällä on tämmönen hieno, erittäin käytännöllinen tavaralaatikko, tämmönen erikoisvaruste, tämmönen metalliboksi, mihin saa vaikka jotain työkaluja ja muita, ja sitten tässä on tämmönen lava, tänne saa kaikenlaista sisällä ja takalaidan auki ja sitten saa katsoa kaverin kanssa vähän illalla jossain parkkipaikalla vähän Coca-Colaa. Sitten tää lava kans kippaa molemmilla puolilla tämmöset kahvat, mistä saa kipattua näin. Ja sitten tosta näkee moottori. Joo, tähän on tosiaan laitettu kans, tuolla näkyy hiukan ja sisällä paremmin, niin tänne on laitettu vähän lisää lämpö- ja äänieristettä, kun normaalisti nää pitää suht kovaa meteliä. Profit hyttipaketti eli paremmat ovet, nää on nyt aika paksut. Ja kylmä ei tuu, siis kesällä täällä on enemminkin kuuma. Ovis on lukot, joka on hyvä, ettei kaiken maailman jonekset pääse sisällä pöllimään tavaroita. Sitten nää aukeaa tällä vähän ihmeellisesti. Kaappariovet niin sanotusti, eli aukee taaksepäin kun normaalista aukee. No kyllä te nyt tiedätte milleen normaalista autossa aukee. Joo, nyt esitellään sisätilat, eli sähköikkunat. Tossa kuskin puolelta saa laitettua molemmat ikkunat ja sitten tuolta pelkääjän paikalta saa laitettua sen puolen ikkuna. Hyvät pehmeät penkit keskimmäisellä huonompi vaikka, eli sille ei ole tätä pehmustetta täällä. Ja niin täällä tosiaan näkyy nämä äänieristeet ja sitten täällä on kans. Mut tosiaankin nyt jos katsotaan vähän tarkemmin näitä sisätiloja, mä en tiedä kuinka hyvin pystytään kuvaamaan, mutta niin kuin näistä räppänöistä näkyy, niin täällä on siis ottaa moottorin lämmöstä lämmittää. Elikkä kyllä niin kuin lämpimäksi saa varmaan ainakin 20 asteen pakkasella, 15 ainakin. Sitten tosiaan tästä namiskasta saa, kun työntää ylös, niin saa vilku oikealle ja alas, vilkku vasemmalla. Sitten kun työntää tälleen, saa tööti ja sitten tosta saa lyhyet ja pitkät vaihdettua. Sitten niin kuin näitä tuolla edessä on vinssi, tässä on sillä kaukosääni, eli saa tosta säädettyä vinssin tai sitten saa kans täällä on vinssin kytkin, sitten tossa on hätävilkut ja sitten toi lisävalo. Tässä näkyy huippunopeus ja kierrokset ja sit saa nähtyä kaikki mittarissa näkee kans. Niin tästä näkee kans nää kaikki moottorin lämpötila ja kaikki kuinka paljon on ajettu tunteja ja kilsoja. Kaikkea tommoista hienoa. Yksi mihin mä itse kiinnitin huomioon, niin täällä on aivan törkeä monta mukitelinettä sisällä. Tai tämmöstä pullotelinettä, niin tässä ootas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Täällä on ainakin 10 mukitelinettä sisällä ja sitten tuolla lavalla oli vielä niin näitteni 4. Eli polttariporukalta on hyvä vehje, kun saa kaikki juomat tuohon viereen. Joo, ja sitten tosiaan kun painetaan jarru, paina jarru ja sitten tosta menee siinä on pakki, vapaa, hidas vaihde ja nopea vaihde. Ja sitten tässä on joku tänne käsijarru, mitä mä en ole ikin käyttänyt. Tästä kytkimestä saa vaihdettua turf-veto, eli vaan toinen takarengas vetää. Tossa menee takaveto, neliveto. Sitten tästä saa alamäkeavustin, eli jos tarvii mennä ala- tai ylämäkeä. Tosta saa tuulilasin pyyhkiä ja sitten tosta saa sitä tuulilasin pyyhkiä nestettä. Sitten tätä kytkintä mä en tiedä kehtaa oikein esitellään, eli tää on tosiaan, kun tässä on se täysteho eku, eli moottorin ohjain laite, niin tässä workkimodilla se on nimensä mukaisesti työnteko hyvää, niin kyllä se menee, se antaa mennä 6-5 kilsaa tunnissa siis, ja sitten tiputtaa siihen 60. Sitten kun laitetaan tuossa standardi, niin sitten se menee mitä menee. YV:nä lisää jos kiinnostaa. Tuossa kun laitetaan toi perf, eli se on joku performante tai performante. Joku perfektionisti se kuitenkin on, niin sitten kaasun vastu on vielä herkempi. Sitten kun jätellään noita muita mönkkäreitä liikennevaloissa, niin sitten käytetään Ja tästä saa puhaltimen päälle, eli kuinka kovaa se puhaltaa 1, 2, 3, ja sitten tosta saa kylmä, joka ei oikeasti ole kylmä, siis tänne ei kylmää saa tekemälläkään. Niin kyllä talvella lämpiää. Täällä on puhaltimia jo monessa reijässä ja niin kuin monessa paikkaa jaloista puhaltaa kans ja sitten täältä sivuilta. Näitä saa
tietysti vaihdeltuu. Ja sitten täällä on tämmönen pieni tila, missä on joku avain näköjään. Sitten täällä on joku tekoälyn kuitti. Sitten tosiaankin kun tää on tää XP eli Experience-malli, niin täältä meikäläisen jaloista löytyy hiukan lisää tavaratilaa. Elikkä, mistä penki sai? Niin, tän saa jostain ylös. Mistä? Niin, täällä on tosiaankin tämmönen JBL Extremelle täysin suunniteltu siis tämmönen kotelo, että se humpsahtaa sinne hyvin. Elikkä poppeja tähän ei ole vielä asennettu, mutta saatan laittaa jossain vaiheessa. Muuta tuuninkia, mitä tähän vielä tulee, niin takalasi. Tää tummennetaan varmaan 5-prossasella. Sitten sivulaseista täytyy nyt katsoa mikä on laillista ja mikä ei, ja siihen lailliseen pistetään pari laitin lisää. Kun näissä ei ole tosiaankaan niitä peilejä, ei peilejä kun mikä se aurinkosuoja tai se, niin pitää vetää semmonen ton paksunen kaistalle tohon tummennus semmosella teipillä. Ja sitten siihen voi laittaa vaikka sen valkoisen Polaristar. Tosi hyvä ajettava. Jousitus on todella hyvä, tässä on maksisi 29 tuumaiset renkaat 15 tuumaisilla vanteilla, niin maastorenkaat on sit nappulalliset, niin ei ole ihan niin kovaa ajaa asfaltillakaan. Et nää Soran on jo tosi hyvät ja niin ottaa jos kuoppaa menee, niin ottaa vähän vastaan, et ei tärähdä niin paljon. Ja ohjaustehosta niin totta kai löytyy ratista tai niinku että ratti on kevyt käännellä. Hei, kuitenkin kysytte soundcheckia ja muuta, niin lähdetään me kuulee vähän ajeleen. Kun mua ei värvätä ajamaan tätä, mä kyllä en ihan mielellään tule aina ajamaan, mutta... Juu, eli tosiaankin nyt kuulette sit samalla vähän, että millainen ääni tää ei. Siis kyllä täällä ihan... No niin, kyllä tää nyt varmaan mulla ei oo kamera hirveä lähellä, mä en tiedä kuinka hyvin ääni kuuluu, mutta kyllä täällä ihan puhumaan pystyy. Muistakaa hädää ja rajoitusten mukaan! Joo, ja tosiaankin tällähän ei siis saa ajaa yli 60 ja ei ajetakaan, että... Siitä 10 ajellaan. No voit sä koittaa kuinka vaan pääsee? No ei, auto tulee takaa, niin ei pysty. No ei oo sivari, sit menee ohi. Eipä mennytkään! Terveistä päivää! Morjesta päivää! Mikä Marjamies täällä on mitään? Eli tosiaankin kiitos kun katsoit videon ja laita peukkuun jos tykkäsit kanavatilaukseen ja jatkossa tulee tästä videoa ja jos on jotain kysyttävää oi terve nyt on bensapuolella puoleen jo. Jos on kysyttävää jotain tarkempaa niin tuossa alhaalla on nyt snappi niin laittakaa sinne niin eikä toi kaikkeen vitti huudella YouTubessa mutta vastoilen kyllä mielellään että snappia vaan niin. Juu, mut me lähdetään nyt kuulkaas pesuhommiin. Tul kyytiin. No ei voit sä kävellä.